Olemme täällä Laihian Huitun kappelissa ja tässä edessäni on Jouko Lehtinen ja Seppo J. Kauppinen. Joukon kappeli valmistui täällä Laihialla vuonna 2012 ja nyt sitä on kunnostettu tätä piha-aluetta. On tullut tähän uusi tämmöinen portti ja sitten on tullut sepeliä tuohon, että on helpompi kulkea kappeliin ja terassi on kunnostettu ja myös aita on maalattu. Jouko Lehtinen, miltä täällä näyttää nyt tällä hetkellä? Tämä on nyt hienompi kuin se oli. Se on. Aiotko vielä kehittää jotenkin Huitun kappelin aluetta? En usko, että tällä ainakaan minä teen, mutta jos ei muksut sitten laita. Seppo J. Kauppinen, sinä olet ollut täällä työnjohtajana. Miten talkootyö on sujunut? No ensinnäkään niin ammattimiehet, jotka tulee kökkähän tänne kymmenkunta ukkua akkaa, ei ne tarvitse mitään työnjohtajaa, mutta mä oon koittanut olla hyvä keittäjä täällä. Saanut sapuskaa ja se, että kaikkein suurin työ oli tuo, että saadaan näitä sponsoreita ympärille, että saadaan tämä kökkäporukalla tehdyksi ja myöskin se, että se rahoitus on järjestetty niin, että se jokainen on antanut materiaalia, kukaan ei ole antanut rahaa tähän, mutta materiaalit on saatu ilmaiseksi ja valtava työ tehty, että nyt on Huitun kappeli siinä kunnossa, kun Jouko on sen halunnut.